Helminen, Mäkelä. Yritti sinne Skrikolle. Skriko pääseekin ja siitähän se tulee. Sillä Skriko sai siitä sitten Raimo Helmiselle syötetyksi. Ja näin tämäkin viisikko on nyt avannut maalitilinsä näissä olympiakisoissa. Kauniisti pelattu tilanne. Ja nyt on 2-1 tilanne Suomella. Summanen. Lindroos hyvin tilanteessa mukana, mutta siinä puolustaja itse eli Jurek pistää tuon Summasen syötöksi tarkoitetun kiekon maaliin. Suomi johtaa 3-0 ajassa 17:28. Mäkelältä hyvä syöttö Jutilalle. Jutila kuitenkin sutaisee ohi. Laukkanen harhautus ja hyvä syöttö. Nyt Jutila ei vielä malta ampua. Nyt on painetta siellä. Ja potkii Ivitsi mailasta kiekkomaaliin. Mäkelähän tuohon merkataan varmasti maalin tekijäksi. Pojat panivat melkoisen paineen sinne Puolan maalille. Mäkelä jälleen tarkoitti kyllä tuota syötöksi, näin sen tulkitsisin. Mutta potkii Ivitsi mailasta kiekkomaaliin. Puolalaiset pääsevät nousuun. Budzio ja sieltä sitten Svistak. Enää 15 sekuntia rangaistusaikaa jäljellä. Nyt sen maalin pitäisi sitten tulla ja sieltähän se tuleekin. Nieminen siinä hyvin antaa Mäkelälle ja näin Suomi johtaa 6-0 ajassa 45-32. 11 sekuntia jäi tuota rangaistusta jäljellä. Ja nyt on 2-1 tilanne. Nyt on Puolalla avausmaalin paikka ja se tulee. Marius Puccio käyttää Suomen puolustuksen harhat hyväkseen. 2-1 tilanteen he hyödyntävät ja näin Jukka Tammen 0 särkyy. Selänne menettää kiekon. Nieminen taistelee sen meidän joukkueelle. Nyt olisi 2-1 tilanne. Järvenpää yrittää syöttää Teemulle ja Teemu ampuu napakasti. Kaunis maali. 56-09-71. Jälleen koko ketju mukana maalinteossa. Nieminen käynnistäjänä ja Järvenpää selänne ratkaisijoina. Taitaapi tuo sukunimi merkitä kissaa. Lindroos päättää ampua kaukaa, vaarallisesti ampuukin. Ja irtokiekon napauttaa maaliin Pekka Tuomisto. Kiekko ponnahti tuolta pääty laudoituksesta. Ja näin Suomi johtaa jo 7 maalilla 8-1. Siellä keskellä Namu paikalla. Ja nyt siinä sitten Teemu Selänne yritti jo kostoa, kun häntä äsken mailalla pahasti otettiin, mutta onneksi Teemu ampaisi ohi niin, ettei tullut enää turhaa rangaistusta tuossa. Ja nyt hänellä on paikka ja hän käyttää sen. Melkein nolla kulmasta hän pistää tuo kiekon sisään. Ruotanen tarjosi siinä hyvän paikan, jota Teemu ei jätä käyttämättä.